viime yönä, mutta sitten eteeni tuli joku tyttö. Niin, entä sitten? No, en osaa sanoa, mutta ajoin sen päältä, mutta sitten se vain haihtui ilmaan. No, ei haamuja ole olemassakaan, vaikka minä niitä pelkäänkin. No, sitä minäkin, mutta et kerro tästä äidille. Lupaan sen. Hyvä. Joo, no niin. Mennään sisälle. Mennään vaan. Oho. Hei! Tuolla on se sama tyttö. Mutta sehän oli tuolla äsken. Vai? Enkä minä vain harhoja. Se istui juuressa. Olenko tulossa hulluksi? Milloinka se Jessica tulee? Evelina, kultapieni. No, näkyykös niitä haamuja? Kyllä näkyy, ja kammottavia sellaisia. Sä oot mua yli 10 vuotta vanhempi. Mä oon vasta 8 ja minä olen 18, tiedän. Mutta meidän kannattaa muuttaa täältä. Ei, täällä on minun kaikki kaverini. Evelina kulta. Emme voi jäädä tänne. Et kai halua saada traumoja. Evelina. Hei, sä menet mielisairaalaan. Minä en mene mihinkään mielisairaalaan. Minä sanon äitille, että sinä haukuit minua. Kantelupukki kakattaa. Mitä se Jessica oikein höpisi siitä haamusta? Kyllä vähän karmivalta kuulostaa, mutta en usko. Hei, tuolla on... Oi ei, apua, minua pelottaa. Mihin se hävisi? Tää alkaa pikkusen karmia mua. Mä menen kertoo Jessicalle. Hei, miksi minä näin? Oi, sori. Olispa nähnyt ilmeesi. Ja sinulla minulle oli tuota. No, mikäs hänen meni? Voitko sinä hyvin? Voitko sinä hyvin? Tuolla. Mitä siellä on? Ai! Ne saa huomata mua. Pitää mennä. Mihin se hävisi? Mitä on tässä? Minua koetsi. Kyllä. No, turhaan sinä minua etsit. Mutta sehän